Joo! Näin tää homma etenee. Näin tää homma etenee, ainan tekoa perkele. Näin tää homma etenee, vittu. Joku jaksaa tehdä räikää. Meitsi on konemiehenä, saatana, ei muista mikään. Kännissä ja laatessa, saatana, rektorissa, ottakaa poliisit äkkiä tänne pellolle. Vittu raja-aitaa, saatana. Vittu, joku mulkku ton metsän hallitus purkanut hyvän aina ihan turhaa, perkele. Äkki on turhaa hommaa tätä taitaa. Se on ollut hyvä aita, mutta saatana mulkut purkas. Ei keritty sanomaan, että älkää purkakos, perkele. Joo. Muutama tolppa tässä. Vittu, joo, näin. Kuviin. Ei oo enää montaa metriä jäljellä. On tossa perkele 100 metriä, 150 metriä tonne päivänä. Tolpat loppuu. Tuo sähkötolppa asti pystyy tekemään esiin mitään. Saatana. Näihin iloisiin kunnelmiin!